isi on nyt tällä matkalla, niin tää on semmoinen, että mä käyn selvittämään kaikkia tämmöisiä niin kuin, mun lapsuuteen ja muihin liittyviä asioita. Ja mä tuun entistä vaan iloisemmaksi ja paremmaksi isiksi. Ja... Joo, mutta ei ole sulle. Ei tapahdu. Mulle ei tapahdu mitään. Älä ole siitä huolissasi. Päinvastoin. Mulle tapahtuu hyviä asioita. Okei, mun on tosi ikävä suolella. Mullakin on suolella. Koska se on niinku, meidän pitäisi tehdä sillä, että niinku, kuuntelepa. Jos me tehdään nyt semmosia asioita, että kun me sovitaan ja siis mä haen tuolta keittiön ovesta ne säännöt. Me luetaan ne nyt kerran läpi. Hei. Me ollaan tehty ne säännöt, niistä ei ole kumiskaan pidetty kiinni ja ne on tehty kirjalliseksi versioksi. Niin. Mitä tää auttaa? Kysy ihan oikeesti, että olisiko tässä muutoksen kohta? Mitä sä tarvitset? Eikä sun tarvitse hallita sitä prosessia niin kuin nyt totaalisesti ja tietää, mihin se vie ja näin. Mutta ottaisit yhden askeleen, kaksi, kolme ja näin. Ja sitten sä katsot, että mitä tapahtuu.